Jostain syystä tää ananas kutsuu mua. Halo? Ota mut! Syö mut! Okei. Vittu minkä kokoinen. Eiks mä katon kanssa, toi on, toi kutsu mua. Se soitti mulle, saatana. Tässä mun pää ja tässä on. No mä vähän niinku ajattelin, että jos mun pitäis valita väri, niin mä halusin just nimenomaan valkoisen jostain syystä. Tää on beige. Se on vaalea. Vaalea. Blondi. Yo, what is up YouTube? Tervetuloa taas Teston päiväkirjojen pariin. Siis on kolmonen menossa. Brazil Edition ja täällä ollaan meikäläisen farmilla. Tuossa näkyy itse asiassa mun sali, joka on jo aika hyvin valmis tällä hetkellä. Mutta joo, otetaan taas vain kuvailee settejä nyt kun alkaa täällä elämä vähän tasoittumaan tällä uudella farmilla. Ja tällä hetkellä mä oon kisadietillä, preppaan Arnold Classickiin. Arnoldin on noin 12 viikkoa. Mä en oikeastaan tiedä mikä päivä tänään, keskiviikko. 11 viikkoa vähän reilu Arnoldiin. Ja tänään on sitten vuorossa kaksi jalkareeniä. Mä teen jalat kerran viikkoon, aamulla takkareisi pahkarareeni ja sitten illasta sitten etureisi treeni. Ja aamu alkaa aina kardiolle, eli mä en syö vielä aamupalaakaan. Ruokin tuossa eläimet, koirat, kissat, papukaijat ja sheivasin kassit ja sitten laitoin aminohapot purkkiin ja tulin tähän meikäläisen kardiomestolle. Meillä on tällainen pieni kardioalue tähän, eli me ollaan rakennettu hevostalli, meillä on hevonen, mutta se ei täällä vielä tänään ole. Ehkä te näette meidän hevosen seuraavassa jaksossa, tai ehkä jo tässä jaksossa, se on tulossa tänään tai huomenna tänne meidän farmille. Mutta me ollaan rakennettu tällainen kolmen hevosen hevostalli tähän meidän farmille. Me pelastettiin tuollainen aika nälkään näkevä hevonen. Ja nyt se voi hyvin ja näin, joten rakennetaan hevostalli ja sitten me ollaan laitettu tänne neljänneksi huoneeksi. Tää menee vielä täysin umpeen, mutta tähän tulee tää varastohuone, missä on kaikki työkaluja ja sun muita, niin mä laitoin mun cross trainerin tänne ja jotain turhia saliverkkejä, mitä en juurikaan käytä. Niin laitoin noin tohon kanssa ja tässä on ihan kiva ollut tehdä kardio katoksessa. Välillä paistaa aurinkoa ja välillä on 35 astetta lämmintä tätä kardio. Tänään on tällainen vähän itse asiassa nyt alkaa sataa ilmeisesti seuraavan viikon ajan, eli alkaa vähän tuntuukin siltä, että sadetta on tiedossa, näkyykin vähän pilvistä. Ehkä näette tuolla pitkällä koirat juokseen. Meillä on tuommoinen pieni puro, mikä menee tuolla keskellä meidän farmia, niin koirat tykkää siellä leikkiä. Mutta lähdetään tekemään, mulla on kardio yleensä 45 minuuttia per aamu, joka vitun päivä. Sekin on muuten jännä, kun niin kun mun mielestä kun kardio, se on aivan mahtava tapa aloittaa päivä. Niin kun, et pää herää, sun vatsa herää, ruoan sulatus herää, termogeeninen efekti tapahtuu. Koko sun päivän ateriat sulaa paremmin, jos sä teet aamulla kardion. Sä oot paastotilassa, sä otat sitä energiaa helpommin myös rasvasoluista silloin. Mä en suosittele yhdistää kardio ja salitreeniin, mä suosittelen käyttää sen energian salilla. Mä yritän erottaa aina mahdollisimman pitkälle toisistaan salin tai saliharjoittelun ja sen aerobisen harjoitteen. Missään nimessä kardio ei kannata tehdä just ennen salitreeniä. Sä vaan poltat sun hapet sun lihaksista, verensokerit, se vaan tekee sun treenistä huonomman. Se on aika katabolista, eli lihaskasvu tuhoavaa silloin, että sä heikennät sun salitreeni sille, että sä teet kardio ennen. Ja se kardio ei lämmitä sun lihaksia kuitenkaan millään tapaa. Eli erottakaa kardio toisistaan, tehkää se aamulla paastossa. Silloin se on myöskin haastavinta. Te olette lämpimän peiton alla, tiettekö te, ja te olette mukavuusalueella, ja te joudutte heti seuraavaksi mennä epämukavuusalueelle, eli tekemään kardioa. Niin se vahvistaa teidän mieltä. Se tekee teistä kovempia tyyppejä. Eli te heräätte, te suoritatte sen harjoitteen. Kaikki me halutaan, me ollaan aina nähty se Spartans, 300 Spartans leffa, eli 300, ja me kaikki, ainakin silloin kun se leffa tuli, niin kaikki halusi näyttää sellaiset spartalaiset, Leonidas, vatsalihakset kaikki. Sä haluat olla spartalainen,
Mutta sitten jengi on valmiita ja tekee aamukardiota, käydä aamukävelyllä, jonka pystyy suorittamaan 4-vuotislapsikin. Se ei ole tehtävä eikä mitkään, se vain vaatii itsekuriaa pikkusen. Ja kun sen rutiinin saat vain käyntiin, niin se menee itsestään siinä vaiheessa. Ja tyhmintä, mitä ihmistä aina valittaa, on, että kun mä herään 6:00, onko mä pystyn tehdä kardio, kun mä joudun herään 6:00? No, sit sä herät 5:00. Niin kuin, mitä vitun väliä sillä on, tietysti, että missä kulmassa se maapallo on aurinkoon nähden? Mä nyt en voi tehdä kardio, kun tää maapallo on tässä kulmassa tuohon aurinkoon nähden, ja nyt kello on 4:00. Mitä vitun väliä? Herät aikaisemmin, menet aikaisemmin nukkumaan. Tekee sen kardion, että tekoselityksiä ihmiset aina keksii. Yritetään olla, kyllä mäkin keksin tekoselityksiä, koitan aina keksiä jonkun selityksen, mä saan elämästäni mukavampaa ja helpompaa, mutta tiedostetaan se. Jos me tiedostetaan se heikko piirre meissä ja huomataan, kun me sitä tuotetaan ja tehdään, niin hei, ei. Nyt mä yritän mennä sieltä, mistä on haetaan maata, niin no. Mä haluan olla parempi versio, mä haluan tehokkaampi, mä haluan tehdä parempaa tulosta. Ei mennä sieltä, mistä on haetaan maata, niin. Mut nyt mä en enempää lästä. Nyt mä menen veivaan mun cross-traineri, josta mä maksoin alle 100 €. Ja sillä on vittu veivattu satoja tunteja. Et sillä voi miettiä niinku, et taloudellisesti tai rahallisesti se on ollut helvetin hyvä sijoitus. Nyt mä just tajusin, että mulla on itse asiassa mun sandaalit päällä. Nää päällä on varmaan vähän vaikea tehdä kardio, joten mä joudun kerran tuossa salilla vaihtamassa varmaan vielä kengät, mutta eipä mitään. Eikä lähdetä tekemään kardio, sitten aamupalalle, sitten hoitaa asioita, sitten jalkareena ja let's go guys. Huhhuh, kardio tehty, hyvät 400 kaloria poltettu ja sen aikana alkoikin täällä sitten jo vesisade. Se on muuten yksi hyvä pointti ihmiset. Tuosta 40 minuuttia kardio, mun kokoiselle ihmiselle se on ehkä 400-500 kaloria, mitä se menee. Paljon yhdessä Berliinin munkis on kaloreita. 380, jos on joku vähän isompi pulla, niin, tai joku herkku, niin 500-400 kaloria tulee aika. Tai sanotaan, että jos on normaalikokoinen ihminen vielä, niin se on 400 kaloria se pulla. 400 kaloria, 40 minuuttia kardio. Kuinka monta minuuttia sulla menee syödä se pulla? Minuutti, kaksi. Anta 5. 5 minuuttia saat pullasta nautintoa, jonka jälkeen sulla tulee huono olo. Sä et voi kardiolla, urheilulla kumota huonoa syömistä. Jos sä haluut pudottaa painoa, niin ruokavalio määrittää sen. Ihmiset useasti mokaa ja epäonnistuu painon pudotuksessa tai ylipäätään elämäntapa muutoksessa siinä, että ne on ahkeri, ne herää 5:00, laittaa rokki 3 päälle ja menee tuonne aamulenkille ja tekee sen tunnin 45 minuuttia kardioa ja on ahkeri ja jes, syö oman aamupalapuuronsa, mikä kuuluu ruokavalionsa. Ja sitten tulee kello 10, kello 11 työpaikalla kahvitauko, se ottaa sen pullon, poks kumos sen koko efekti. Sä voit erittäin helposti kumoa sen rasvan polttoefektin sillä sun syömisellä. Eli ruokavalio määrittää sen. Kardiolla ja urheilulla me voidaan pikkusen muokata sitä prosessia, nopeutta tai sitten treenaamisella muokata sitä lihasmassaa, mutta ruokavalio määrittää sen. Te ootte mitä sä syötte. Eli jos et sä halua olla kasa paskaa, niin älä laita sitä paskaa suuhun. Ja vaan semmonen kova, pieni, lyhyt motivaatiopläjäys teille. Ja nytten mennään tekemään aamupalaa. Nyt kun nää kulket lähtee pois päästään. Mennään tekemään aamupalaa ja sitten lähdetään asioille ja kaupassa käymään. Tehdään aamupalaa tässä puntaria vasten luonnollisesti. Aamupalana mulla on treenipäivänä tällä hetkellä 200 grammaa valkuaista. Sitten on tuommoista riisihiutale, kaurahiutale miksiä. Sitä on vaan 20 grammaa hiilet on otettu jo vähän pois. Ja siinä on 10 grammaa riisihiutaleita, 10 grammaa kaurahiutaleita. Tässä mä saan laittaa 300 grammaa tämmöistä laktoositonta, sokeritonta, rasvatonta jogurttia. Papajan makusta. Ja sit mä laitan 200 grammaa papajaa vielä päälle. Ja mulla on 100 grammaa
valmiiksi paistettua rasvatonta jauhelihaa sekä 5 grammaa oliiviöljyä. Siinä on lintu. Ei. Mellulla on uusi mekko. Ei. Ja koira haluaa tulla. Se on ihan kuranen. Lucy! Lucifer! Tuus tänne näin. Tuus moikkaamaan kameralle. Sanois kameralle moi. Niin. Kuka on kilttikoira? Ootko sä kilttikoira? Niin. Tän näköinen setti siitä sit tulee mun aamupalasta. Tuommoinen kiisseli, hedelmäkiisseli. Ja sitten mulla on jauhelihat tässä vielä. Ja nyt jos joku kysyy, että miksi mä syön jauhelihaa aamulla, niin mulla on 2 vastausta siihen. Eka vastaus on se, että mulla on munavalkuaisesta tulee paljon sitä proteiinia, mutta se on aika pelkistettyä, jotta me täydetään se aminohappoketju sieltä ja saadaan vähän laajempi valikoima nyt aminohappoja, niin laitettu ihan pieni määrä jauhelihaa sinne. Sekä tuohon puuroituun ei oikein saa suolaa laitettua. Sä haluat kuitenkin suolaa heti aamusta. Toki sä voit ottaa suolan käteen ja syödä sen, mutta on se nyt kivempi laittaa se suolan ruokaan ja tuoda ruokaa lisää makua. Ja sitten toinen vastaus on sille taas se, että miten se planeetan kulma siihen aurinkoon nähden vaikuttaa siihen, että milloin mä voin syödä sitä jauhelihaa. Eli eihän siellä ole mitään väliä. Ja jauheliha on helvetin hyvää. Ja siksi mä syön jauhelihaa aamusta. Tietysti musta kahvi. Tää on sitten herkullinen setti. Näissä on niinku tämmönen niinku vähän niinku nestemäisempi. On tässä niinku, tää pitäisi olla puuro, mutta kun se kauden määrä on tiputettu niin pieneksi, että se ei enää niinku tee sellaista puuroefektiä. Niin tää vaan tuntuu, että se menee nesteenä läpi. Ei aina yhtään täyttymyyden tunnetta oikein vatsaan. Mutta on jauhelia siellä pohjalla pikkusen myös hidastaa sen ruoan imeytymistä, sellaista kiinteätä koostumusta. Ja sitten sitä oliiviöljyä sinne, niin se myös hidastaa tänne, ettei tämä niinku valahda suoraan läpi. Toki tämä mamao, eli papaija. Oliko se papaija? Papaija. Mun menee papaija pitäjässä, kun se suomen kielellä. Papaija, brasilin kielellä mamao. Tämä on paras mahdollinen hedelmä ruoan sulatukseen. Tässä on entsyymejä, jotka auttaa sun vatsan pH-arvoja rikkomaan ja auttamaan proteiineja, hiilareita imeytymään paremmin taianomainen vatsalle suorastaan. Tosi moni ruoansulatusentsyymi on tehty nimenomaan papaijasta. Eli Suomessa tää on kallista ostaa ja syödä. Täällä Brasiliassa taas kun elän, niin täällä oikeastaan hedelmät on köyhien ihmisten ruokaa. Että hedelmät on todella edullisia ja mä haluan hyötykäyttää tätä mahdollisuutta syödä hedelmiä. Et sen takia mulla on jokaisessa ateriassa hedelmiä. Ja oikeastaan mä oon aina ollut myös sellainen sokerihiiri. Kyllä mä tykkään karkeista ja herkuista ja ihan niin paljon kuin kaikki ne muutkin läskikasat. Mitä luultavimmin mun suussa joku suklaapatukka maistuu 20 kertaa paremmalle kuin 140 kiloisen läskikasan suussa. Koska se on tottunut sen keho ei enää tuota niitä hyvän olon hormoneja, mitä se saa siitä, kun se laittaa sen suklaapatukan suuhunsa. Mun keho ei ole tottunut siihen, että mä saan siitä paljon enemmän mielihyvää varmasti. Mä en syö niin makeeta koko aikaa, niin se on paljon makeempi mulle. Mutta kun mulla on ruokavaliossa näitä hedelmiä, luonnon karkkeja, karkkeja, jossa on vitamiineja, entsyymeitä ja syöpää poistavia ainesosia, niin mulla ei tule myöskään herkkunäköä. Mä oon aika kovalla dietillä, mä oon aika kovalla miinuksella tällä hetkellä. Eikä mulla tule semmoista niin kuin tarvetta cheat mealille ollenkaan. Tuntuu, että jokainen ateria on cheat meal, kun mä saan syödä näin herkullisia asioita. Eli jos te haluatte onnistua tämän ruokavalion noudattamisessa, jokaisen aterian pitäisi olla sellainen, mitä sä odotat. Oh jee, mä saan seuraavaksi syödä sen. Silloin sä tulet onnistua siinä. Jos vaikka sulla valmentaja tai vaikka mun valmennuksessa tai näin, ja ruokavaliossa lukee kanaa, riisiä, vihanneksia, niin jos et valmista sitä, sä et laita mausteita, sä et tee mitään sille, niin en yhtä ihmettele, että sä epäonnistut siinä.
käytä mielikuvitusta. Siinä on aika iso ero. Esimerkiksi se, miten sä sen kanan valmistat? Onko se rintafileitä? Onko se jotain vitu suikaleita? Teetkö sä sen kanan grillissä, airfryerissa, uunissa vai paistinpannulla? Mitä mausteita siihen laitat? Ja esimerkiksi, jos mä annan vaikka oman reseptin tähän nopeasti. Mä laitan tomaattimurskaa, dolmioa vaikka esimerkiksi, ananasta. Ja mä käytän täällä semmoista pizzamaustetta, joka koostuu käytännössä jostain oregaanosta ja tämän kaltaisesta. Mutta varmaan Suomestakin löytyy jotain pizzamaustetta. Pizzamaustetta kanan päälle. Sitten heitä sinne tomaattimurskat sekaan. Riisin, keität sellaisena vähän suolaa sekaan. Ja sitten kun sulla on kanariisi, setti siinä valmiina, heität ananasta sinne. Se käytännössä maistuu jo pizzalle. Ihan oikeesti. Et en mä tiedä, jos sinne heittää jotain pientä pepperonia vielä sekaan. Pieni pala kinkkusuikaleita, proteiinihan sekin on. Et käyttää vaan mielikuvitusta oikeesti. Mutta jos sä teet siitä semmoista satan koiran ruoan makuista paskaa, niin en yhtään ihmettele, että sulle hirveästi tee mieli. Myöskin se vaikuttaa sun mieleen. Sua vituttaa. Sua vituttaa, sua nousee stressitasot, kortisolitasot. Se on katabolista. Se tuhoaa sua, se tappaa sua, se tappaa sun lihassoluja, se vanhentaa sua, se tekee sulle hirveitä asioita. Sun pitäisi sellainen hymyillä. Ah, mä saan syödä tän. Jos sä hymyilet, sun on kivaa, sun keho voi hyvin. Mutta jos et sä voi hyvin. Myöskin se sun paska energia, kun sun naama strutsi vitulla, se tarttuu kaikkiin mun ihmisiin, sun läheisiin, sun ystäviin, sun työkavereihin, sun asiakkaisiin, sun pomoon, you name it. Eli ruualla ja miten sä teet sen ruoan, miten sä syöt, sä pääset ihan vitun pitkälle. Ja tämä on huolestuttavaa. Mä yritän saarnaa tästä asiasta ihmisille, että syökää hyvin. Mutta sitten kun ihmiset syö paskaa, ne laittaa paskaa suun, niin näyttää paskalle, ne voi paskasti ja ne käyttäytyy myös paskasta sen jälkeen. Toinen esimerkki. Mietitään nyt tätä. Jos sä syöt pizzan, juustoa, rasvaa, se on hyvä. Mäkin tykkään syödä pizzaa. Varmasti tuun syömään pizzaa tässä vlogin aikana. Sen jälkeen, kun mä syön pizzan, jaksaanko mä mennä lenkille, tekee jotain fyysistä? Eihän. Ei mulla hirveästi ole myöskään aivot hirveän skarppina. Mä jaksaisin sitä mitään töitä tai lähteä luomaan tosi hyviä valmennustreeniohjelmia mun asiakkaille. En mä voi tehdä töitä sen jälkeen hirveän tehokkaasti. Jotain helppoa edittausjuttua kyllä, mutta jos mä tarviin mun aivoja, en mä jaksa sen pizzan jälkeen, mä oon ihan vitu koomassa. Jaksaks mä sen pizzan jälkeen mennä nussi mun vaimoon? Mä haluan mennä nukkumaan. Mä käännän selän ja röhnytään kuorsaan. Se pizza saa sut tekee sille, sä oot paska ja sä toimit paskasti kaikille. Sä oot tehoton, paska yksilö. Kun taas mä syön kanaa, riisiä, parsakaliin tai jotain tällaista herkkua. Mä menen tästä seuraavaksi asioille, mä menen hoitaa juttuja, mulla on hymyssä suin, mulla on kahvi antaa pikkusen lisää kemiallista energiaa. Mä voin hyvin, mä menen tekemään, mä menen toimimaan, mä menen tekemään mun asiakkaita, mä menen treenaamaan. Mä läpsäätän mun vaimoa perseelle ja sanon, mä rakastan sitä. Mä voin hyvin, mä teen paremmin asioita. Sä oot, mitä sä syöt, muistakaa se ihmiset. Elikkä se ei pelkästään vaikuta suhun, se mitä sä syöt. Se kyllä myös vaikuttaa vähän epäsuorasti muihin ihmisiin. Eli toivottavasti tähän mun ruokavaliosaarnaus motivoisi edes yhtä ihmistä. Mulla on ihan sama, vaikka 200 ihmistä vetää hernennenään suuttu ja sanoo kommenttikentässä: haista vittu Timo, sä et itse läski paska. Mä oon ihan tyytyväinen, se on fine mulle. Mutta jos yksikin ihminen motivoituu tästä ja saa, hei, tossa oli itse vähän järkeä, mitä toi tyyppi sanoi. Sit mä oon tyytyväinen, sit tää kannatti. Mut nyt, pidemmittä puhetta ihmiset, mä mustan tämän mun herkullisen aamupalan mun naamariin. Ja sitten me lähdetään. Ja te tulette mukaan. Sitten mennään. Sitten tultiin kauppaan. Pitää nostaa käteistä. Ostaa ruokaa. Eli perus arkisia toimenpiteitä. Katoha, siinä on Lankko 24 oras. Eli meillä on
semmoinen tilanne, että me ei pystytä nostaa vain ja ainoastaan tietyistä pankkiautomaateista meidän Suomi-kortilla rahaa. Elikkä välillä pitää ottaa, meidän Suomi-kortit ei siis toimi monessa korttimaksutoiminnassa. Mikä se on? Korttikoneessa. Jonka takia me useasti nostan aina X-ajoin käteistä, mut sitten monet pankkiautomaatitkaan ei hyväksy meidän kortteja. Joten välillä joudutaan matkaa jopa tunti puolitoista toiseen kaupunkiin, että me saadaan semmoinen pankkiautomaatti, missä meidän kortit toimii. Mutta nyt me löydettiin tämmöinen ongelma, tässä on se, että nämä antaa vaan vajaa 200 euroa kerralla. Ja nyt jos vaikka pitää nostaa 1500-1600 euroa, niin tuossa joudutaan sitten pelailla tuota pankkiautomaattipeliä sitten sellaista seuraa 25 minuuttia, mutta en mä tiedä, hauska peli, kun sieltä aina voittaa rahaa. Tää on tämmönen isompi ruokakauppa. Ja mistä luodaan veto, että kohta joku Nikke tulee valittaa, että hei, sä et saa kovaa kameraa täällä, ja sit silti kuvataan ja sit taas ihmitellään. Mä en normaalisti siis käy tässä kaupassa, joten nyt mä en löydä tietenkään mitään. Mitä ei löydy. Mutta onneksi on aikaa. Onneksi sitten päättää oman kalenterin työajat, niin ei elä sellaisessa niin tarkassa kiireessä, vaan heräilen yleensä siihen aikaan, kun tekee mieli herää. Mä nukun aina niin pitkään kuin pystyy. Sekin on yksi hyvä kikka, niin kuin jos haluatte miettiä teidän palautumista, niin älä käytä herätyskelloa. Toki se mahdollisuus ei kaikille ihmisillä ole, koska on töitä. Mutta jos olet yrittäjä, niin buukkaa työjutut ja velvollisuudet illalle ja ottaa sen ajan sitten aamusta palauttamiseen. Mietin kuitenkin se, että jos sä heräät liian aikaisin, sä et nuku, se ei vaikuta pelkästään sun treenaamiseen ja palautumiseen, mutta myös sun aivotoimintaan, sun onnellisuuteen, sun energiaan ja taas siihen sun hymyyn. Hymyilit sä ihmisille, koska jos sä olet vitun väsynyt, sä oot tälle, niin mitä taas tapahtuu? Sä jaat sellaista naamastrutsin vitulle energiaa ihmisille, tietysti. Ja niinku ihminen kävelee sua vastaan, ja sille, niin säkin ajattelet, että okei, okay, what the fuck was that guy's problem, you know? Niinku, et, jos sä oot sille, oi hyvää huomata, bom dia, niin teet sä, niin sä jaat heti hyvää energiaa, niin mä pyrin aina nukkumaan niin pitkään kuin vaan pystyn. Ja jos vaan mahdollista ja maltan, niin päiväunet. Siitä jopa, meillä on jopa välillä vähän riitaakin, tai riidan aihetta ja kehittymisen varaa meikäläisellä se, että mä teen niin paljon aamusta iltaan, meen ja haluan toteuttaa ja tavallaan kehittyä asioissa, niin mä en lepää tarpeeksi. Mä en ota aikaa itselleni ja chillaa. Ja nyt löytyy muuten marjoja, tuore marjoja. Tarvitaan sitten tälle mustikkarasia. 125 grammaa tuore mustikoita 2 g. Ei sillä, etteikö mulla olisi varaa, mutta kyllä persettä rapiosta näin kalliita. Mut kyllä mä otan, koska linnutkin tykkää, niin mä ostan linnulle noita tuore mustikoita. Mut tosiaan, niin kuin, mistä meillä on paljon ongelmia, tai ei paljon ongelmia, mutta ollaan keskusteltu ja riideltu asiasta välillä, että mä en lepää tarpeeksi. Mä nukun kyllä öisin, mut se, että mä ottaisin päivällä aikaa, olisin enemmän läsnä perheellä mä tarkoitan eläimiä ja Melissaa. Nukkuisin päikkäreitä, olisin vaan, enkä vaan menisi aamusta iltaan. Mutta aina meissä on ihmisissä, meillä on asioita ja on kehitettäviä piirteitä. Ja nyt tsekatkaa näitä vitun meloneita, saatana. Kato mikä ananas. Okei, aika kallis. Vajaa 2 euroa, joku 1,80 €. Noin kyllä järkyttävän isoja. Jostain syystä tää ananas kutsuu mua. Halo? Ota mut! Syö mut! Okei. Ananasta mulla on siis paljon ruokavaliossa, niin otetaan vähän lisää. Mikään näistä näyttäisi nyt niinku herkulliselle? Ei. Mä kokeilen kovuudelta siis aina, että mikä on syötävä jo. Nää ei oo valmiiksi syötäviä vielä. Toikaan ei ollut syötävä vielä valmis.
Eli joutuu antaa pari päivää näiden ananasta vielä kehittyä himassa. No nyt kun tää on kappale hinnalla mennään, niin kyllä mä otan, tää paksu on hyvän näköinen. Paksut on aina ollut hyviä. Ai, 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 ai. Sitten sitä jauhelihaa pitää hakea. Luulen tämmöstä riisihiutalle myös syö, mulla on himassa vielä aika monta pussia. Ja sitä menee niin vähän mulla tällä hetkellä päivässä, niin sitä ei tarvi stäkkää nyt himaa. Mä oon sellainen hamstraja, mä tykkään hamstraa kaikkea aina. Monta kymmentä litraa juomavettä aina pitää olla. Joo, Brasilissa pitää kantaa omat vedet. Ja kaikkea pitää aina olla silleen viikon verran. Ja varsinkin on hyvä, koska joskus käy niin, että me jäädään niin kuin tulvan varaan, niin kuin, että vettä tulee niin paljon, että sä et pysty poistuhimasta. Niin sit on kiva, että sulla on kotona sitten parille päivällä ainakin niin sun ruokavalion ateria. Ja sit on myös hyvä, kun on kotona oma sali, niin ei se haittaakaan, ei sun tarvi lähteä mihinkään. Tässä on vähän jauhelia, katsotaan paljon tää maksaa. Kilohinta about 8 euroa. Tää on vähän huonompi, laatuisempaa ja kalliimpaa lihaa. Mistä mä oon tottunut, mutta nyt kun ollaan tässä kaupassa, niin mä otan tän. Enemmän tää menee koirille, mä haan siitä paremmasta kaupasta sitten. Ja siitä kaupasta, mistä mä saan ne tuulettimet, että mä saan myös parempaa lihaa. Mutta mä otan nyt ton pienen määrän tota lihaa koirille ainakin. Ja mä ostan sit itselleni sitä parempaa kaupasta sitten. Sit pitää ostaa jäitä ja limpparia. Kyllä, minä juon sokerittomia limuja. Ja juon niitä liikaa. Mä myönnän sen. Se on mun herkku, se on mun heikkous, se on mun pahe. Jos Pepsi Max on sun elämässä pahe, niin kyllä me aika hyvillä ollaan. Okei, mä käytän myös steroideja. Fuck em, love them! Mut niinku... Miksi sokerittomia limppareita ei kannata liikaa juoda? Ne vaikuttaa sun vatsan pH-arvoihin, ruoan imeytymiseen. Sua helposti alkaa närästä, jos sä vedät niitä liikaa. Ja se ei nesteytä sua. Sun nesteytys tarkoittaa puhdasta vettä. Sä haluat neste kiertoa. Sä et halua myöskään aspartamiinilla nussi sun aivoja. Ja ehkä ne hämää myös jotain insuliiniresistanssia, tiedät sä, haiman toimintaa. Saako se jotain virhesignaaleja siitä, että siellä on jotain makeutta tulossa, missä ei oikeasti olekaan sokereita mahdollisesti. Eli se voi vaikuttaa sun insuliinituotantoon, joka taas vaikuttaa erittäin vahvasti sun liasmassan kasvuun. Pieni määrä Pepsi Maxia sokerilimu illalla. Vika-aterin yhteydessä esimerkiksi. Vika-ateria mun päivän paras ja lempiateria aina. Isoin ateria yleensä, koska sen jälkeen tulee pitkä paasto. Ja miksi kehonrakennuksessa iltapala on varmaan tärkein ateria treenin ympärillä, ravinnon ympärillä. Treenin ympärillä olevan ravinnon lisäksi, niin sun tulee se paasto. Milloin sä kehityt? Silloin kun sä palaudut? Milloin sä palaudut? Silloin kun sä nukut? Mutta jos ei sulla nukkuessa proteiinisynteesi käynnissä, jos se on vaan jotain pieni määrä tai kananmunan valkuaisia, niin se ei kauan pitkälle kanna sua. Mutta jos otat punaista lihaa, lohta, kuitua, rasvaa, se ruoka sulaa, imeytyy hitaammin, siellä on pitkän aikaa proteiinisynteesiä ja rakennusmateriaalia sisällä sun elimistössä, kun sä nukut ja palaudut. Ja jos sä oot rakennuskaudella ja sä haluat vetää homman vielä hullummaksi, sä oot oikein semmonen vitun maniac, joka vaan ajattelee lihasta, pakko kasvattaa lihasta, minä olen kone, minä kasvatan lihasta, fucking great. Silloin kun sä yöllä heräät kuselle, sulla voi olla siinä yöpöydällä pieni määrä isolaattia, 20-30 grammaa isolaattia, oliiviöljypullo, rotskut naamaan, oliiviöljy päälle, takas nukkumaan. Siellä on taas rakennusmateriaali, hyvä protsku, laadukasta rasvaa sun elimistölle, aivoille, lihaksille palautuakseen. Ja hyvä vinkki vaan, jos sä tosissaan haluat kasvattaa lihasmassa, niin siitä vaan jatkat sitä syömistä keskellä yötä. On tehnyt, on toiminut. Se ei ole hirveän makea makuelämys, kun sulla on seissut siinä yöpöydällä, että se sun isolaattis 4 tuntia. Sulla voi olla joku pieni jääkaappikone siinä, jääkaappi siinä, jonka sit juot. Ja mä en laittaisi välttämättä herätyskelloa keskellä yötä soimaan, koska siitä sun uni katkee, mutta jos sä oot kuitenkin heräämässä, miksi et sä hyötykäytä sitäkin aikaa ja ruoki sun kehos, you know? Ja siinä mun kaunis vaimo valitsee yrttejä meille.
Kattokaa tätä. Tää on se väri, mitä sun kuuluisi syödä. Tämä tässä, tämä ravinto tässä. Tää on se, mitä teidän kuuluisi syödä. Täällä Brasiliassa on hirveet määrät. Kattokaa nyt. Vihanneksia, hedelmiä lisää. Vittu vielä lisää hedelmiä, saatana lihaa. Tuota ne kauppahyllyt ja kauppalainit pitäis olla. Mut Suomessa se on pullaa ja Fazerin karkkeja. Ei se mitään, mä rakastan Fazerin karkkeja, mä rakastan pullaa, mä oon pullahiiri. Mut valitettavasti hyvinvointivaltio Suomen yleinen ruokatottumus on syödä vitusti paskaa, sokeria, herkkua. Ja se näkyy yleisesti ihmisten ulkomuodossa sekä niiden ulosannissa. En mä tiedä, täällä Brasiliassa tää ei ole hyvinvointivaltio, tää on kehitysmaa. Mä en missään muualla maailmaa nähnyt niin onnellisia ihmisiä. Täällä on aurinkoja, täällä syödään terveellisemmin. Täällä syödään niitä hedelmiä, koska ihmisillä ei vaan valitettavasti ole rahaa syödä muuta. Niin ne saa luontaista antioksidantteja, vitamiineja ja mineraaleja elimistön luomua kehoon. Ja ne vaan voi hyvin. Nyt mä itse asiassa aion ottaa onion. Ei onion, ei sipulia. Mä oon sipulilla allerginen, vaan valkosipulia. Ja mä aion lisää valkosipulia tänään mun. Ja chiliä. Mä etin chiliä kans. Valkosipuli chiliä mä laitan tänään mun jauhelihaa. Mä pikkusen viritän mun reseptiin. Vaihdellaan taas. Heitetään vähän curveballi sinne sekaan. Ei aina syödä sitä samaa settiä, vaikka se herkullista onkin, niin vaihdetaan vähän makuelimyksiä. Siinä on erittäin hyvä määrä valkosipulia. Kattokaa tuota. Okei, nyt mä heitän kameran reppuun. Nappaan valkosipuli. Metsästän chiliä tästä vielä. Jogurttia, jauhelihaa. Vähän huonompi laatusta jauhelihaa. Kaksi ananasta, valkosipulia, tomaattia. Minkä kokoinen on? Eiks mä katon kanssa, että toi on kutsu mua. Se soitti mulle, saatana. Tässä mun pää ja tässä on. Mutantti ananas. Siis en oo ikinä nähnyt näin isoa. Tää painaa varmaan 3 kiloa. Se oli kappale hinnasta, niin mä otin isoin kato. Joo, totta kai. Minttua, jotain. En tiedä mitä toi oli, mutta se oli kivan näköinen. Rosmariini. Minttu. Tää on siis basilika. Ja tää oli joku. Mikäs tää on? Oregano. Tää oli joku. Poejo. Omenaa ja mimosalle. Tää luulet, että vittu noi syö paljon porkkanaa, mut nää on meidän hevosen porkkanat. Meidän hevonen rakastaa porkkanaa. Sitten vähän erilaisia pikkuporkkanaa. Joo. Ois kova löytää chiliä, jos löytäis joku chilin tosta. Nyt tää. Elikkä tämä oli dragon fruit vai papaja. Pitaja. Vittu! Tämä on pitaja tämä. Yksi mun lempihedelmistä. Laitamme eri pussiin. Nää, tän te tiedätte. Eli karvaset kivekset, ei ku kiivi. Kivekset. Ja sitten Eli papaja. Vittu. Mä en suomeksi näitä tiedä, mä tiedän nää vaan portugaliksi. Tää on marakuja, eli passion hedelmä. Meidän lintujen lempiruokaa. Onks ne kulta linnulle? Anna pari. Parit marakujat. Marakuja tai passion hedelmä, niin tää passi ei ole hedelmä. On väsyttävä. Elikkä jos sä haluat rauhoittaa sun kroppaa, syöt tota illalla. Elikkä se toimii unilääkkeenä myöskin. Poistaa myös syöpäsoluja. Ja jos sulla on jotain vitu ärsyttäviä frendejä tulos kylää sillä tavalla, että ei vittu, tai jotain sukulaisia tässä, että ei vittu mä jaksan, niin sitten vaan semmosen smoothie, että heität pari marakujaa tai passion hedelmää sinne vaan, ja sit sinne vielä pari melatoniinipilleri, heitä sinne seka blenderiin, sen pilloon, ja sit antat se niille vaan, niin ei se mene pitkään, kun ne nukahtaa sun sohvalle, ja sitten päästä niistä eroon. Ja vaan niinku life hack. Ja sitten me etsitään mamau. Tässä on mamau. Tässä on pieniä, tai jotain havailaista mamauta. Ei me oteta havailaista, me otetaan paikallisia. Tää on iso mamau. Tää on siis paras mahdollinen vatsaentsyymilääke. Siemenet voi kans käyttää sen hyödyksi. Kyllä. Ne siemenet pitää paahtaa.
ja murskata. Ja se voit saada sitten tavallaan siitä varmaan aika moni lisäravinne entsyymijauhe on tehty, että otetaan niitä siemeniä, paahdetaan ne, jauhetaan ne, laitetaan kapseleihin ja niitä syötetään sitten ihmisille. Niin sit mulla on, otin mansikoita vielä lisäksi ja löysin chilit. Yeah buddy, yeah boy. Alrighty, jäitä ja limuun. Kattokaa sitä, siellä on mun sinne. Viime kaupassa jäät oli loppu. Täällä on ollut niin saatanan kuuma, että brasilialaiset kyllä hakenut. Viimeinen! Vittu, mikä tjägää! Vikan jään otin, hä? Onks nää nyt jotain syöpäjäitä? Kai se onko? Yeah! Ja sit haetaan sitä. Nyt kun me ollaan tehty niin paljon töitä sen vatsan hyvinvoinnin eteen, niin se pitää kumminkin olla se pahe sillä, että me on mennyt ustasta vatsaa. Ja jotta sillä meidän mamaolo on jotain tekemistä. Joten, nähdään se limu sieltä. Tää on just tää sama, että sä katkaset valot, laitat päälle. Katkaset valot, laitat ne päälle. Päätä jo vittu, kumpaan sä haluat tehdä itsellesi, hyvää vai pahaa. Mä voin näyttää, että tässä on Brasilian karkkihyllyosasto tämä. Toi osio tuossa. Tässä järkyttävän isossa kaupassa. Se on siinä. Cowboyn farmille, kaverin farmille, missä meidän hevonen tällä hetkellä on. Ollaan tehty vähän asekauppoja hänen kanssaan. Hän myi mulle tuossa yhden aseen, revolverin, niin sitä sitten käytiin tuossa vähän läpi ja nyt tultiin katselemaan vähän meidän heppaa ja morjestamaan itse mestaria. Nää on tämmönen pariskunta, jotka siis pitää tällaista hevostallia, kouluttaa ihmisiä ratsasta, kouluttaa hevosia, kaikkea hevoseen liittyvää, kilpailee hevosten kanssa. Ja me tuotiin meidän hevonen tänne hoitoon silloin, kun se oli niin huono vointi, että nämä hoiti sen kuntoon. Tutustuttiin sitten heihin, tosi mukavia ihmisiä. Oikein semmonen pariskunta, että johon me voidaan luottaa hyvin ja tykkään aina tulla tänne, todella kauniit maisemat. Ja tultiin vähän mestolle moikkaa Mimosaa. Mahdollisesti huomenna tai ylihuomenna kotiutetaan sitten Mimosa meille kotia. Täällä on paljon erilaisia eläimiä. Siinä on koitsulia. Terve! Tuolla on hevostallit. Siellä on kissa nukkumassa. Siinä on lisää hevosia. Siellä on vähän kanoja ja kalkkunoita. Hanhia. Pienet banaanipuut, limepuu, itse mestari, oi botaji! Tutustumaan uuteen hevoseen. Esse é o cavalo da Michelle. Michelle? É, porque a Michelle tem medo de cavalo. Então, tipo, como ela vem de uma linhagem de trabalho, são calmo, relaxado, entende? Então esse eu vou preparar pra ela. Ele quer não... Cowboyn vaimon hevonen, koska hän on paljon
rauhallisempi. Hevonen ei tykkää juosta. Elikkä mäkin haluan hevosen, joka ei ole semmonen hätäinen, aggressiivinen, koska mun keho on mun tulon lähde. Mä en voi loukkaantua hevosen kanssa, kuten Branch Warren. Jengi muistaa sen. Tässä olisi tämmönen yksilö. Sitten mennään vähän ratsastamaan. Elikkä Mimosa tarvis vähän niinku kamun. Ja Mimosa on vähän ehkä enemmän Melissan kanssa ollut tekemisissä. Ja Mimosa on vähän pieni ja mä oon aika isokokoinen ihminen. Niin sitten me mietittiin, että jotta me voidaan yhdessä käydä ratsastamassa ja jotta balanssi pysyy talossa, niin vähän isompi heppa. 15-vuotias, rauhallinen, hyvin, väitettiin, että hyvin koulutettu, kohta se nähdään, kun mä hyppään kyytiin. Niin No, katsotaan miten menee. Mitäs fiiliksiä herättää tää heppa? Onks niinku connection? No ainakin tää on tosi rauhallinen. Et esimerkiksi kun Mimosa haettiin, niin sehän pelkäs aika paljon, stressaantunut. Tää nyt huomaa, että tää on iso ja hyvin voiva hevonen. Ei ainakaan mitenkään koeta säikkyä pois, se antaa koskea. Ja käsitin, ymmärsin siis värin, elikkä tällä ei ole ratsastettu vähän aikaan. Joten hän sanoi, että hän kouluttaa, vahvistaa, ratsastuttaa tätä 30 päivää. Eli kouluttaa tätä 30 päivää eka. Ja vielä niin kuin valmiiksi mulle, ettei käy mitään haaveita, koska tällä ei ole vähän aikaa tehty. Ja mun pitää tulla totuttautumaan häneen myös, että meille syntyy yhteys. Jotta kuikuilee sua sieltä jo. Niin. Kuikuiletko sä vähän sen mua? Onko sä jo vähän ihastunut tämmöseen suomalaiseen viikinkiin? Niin. Tykkäät sä siitä? No mä vähän niinku ajattelin, että jos mun pitäis valita väri, niin mä halusin just nimenomaan valkoisen jostain syystä. Tää on beige. No, mut se on vaalea. Vaalea. Blondi. Oh my god, se pelasti porkkanaa!